tarvitse apua laina-asioissa. Enkä ole lähdössä kuumiin maihin lomalle. Pizzamainoksen voi vielä ymmärtää ja hyväksyä. Se on paikallinen yrittäjä, se tervehtii, jos nähdään. Mutta mitä ne on nämä ylikansallisten yritysten 300-sivuiset kirjat, joista voi tilata koko maailman? Luin ne alusta loppuun. Rupesi käymään kiukun jälkeen sääliksi nykyajan ihmiset. Täytyykö niiden tosiaan ostaa sellaisia lipastoja ja heiluvia jakkaroita jostakin kaupasta? Eivätkö ne osaa itse tehdä? Maksavat 130 euroa kauppialle, joka on ostanut huonekalupalaset Kiinasta 3 eurolla. Kokoamistyö jää itselle ja se mikä näyttää puuta on muovia. Kyllä en ymmärrä. Tein pikkusen laskutoimituksia ja näin on. Jokaisen suomalaisen lähimmällä 4 kilometrillä on sen verran puuta, että se suomalainen pystyisi tekemään itselleen talon. Sinne huonekalu, pilkkomaan lämmitystarpeen ja vielä jäisi ylimääräistä grillikatokseen, jos sellainen on muka hieno. Koko minun taloni ei varmasti maksanut aikoinaan enempää kuin vaikka tämä sohvakalusto sivulla C76. Talkoilla tehtiin. Yrjänä kokosi joukot. Minä en osaa houkutella, vaikka mikään pihtari en ole. Lihasopassa oli kunnolla lihaa. Mutta koska kaiken saa nyt kaupasta, talkoot on unohdettu. Siksi ihmiset ei tutustu naapuraihinsa, vaan pelkäävät ja epäilevät ja panettelevat. Kyllä minä sanon, että se on väärin. Kyllä pitäisi tietää, mikä on talkoo, mikä on talikko ja mikä on talkkuna. Talkoissa autetaan niitäkin, keistä ei tykätä, koska seuraavana päivänä se toinen voi auttaa minua. Soitin pojalleni ja kerroin, kuinka asia on. Hänen mielestään nykyisin eletään toisella tavalla. Uskalletaan olla omia itseään. On lupa valita seuransa ja voidaan olla terveesti itsekkäitä. Kyllä on kysyttävä, että mitä jos minun ja hänen äitinsä nuoruudessa oltaisiin ruvettu toteuttamaan itseämme ja etsitty justiinsa itten kaltaisia ihmisiä ja riekuttu kuistilla aamuyöhön asti soittamassa kitaraa. Kyllä piti jonkun työtkin tehdä ja rakentaa kaupunkeja ja teitä ja mitä kulttuuritaloja, että jälkeläiset pääsivät sinne pilkkaamaan meitä ja meidän elintapoja. Poika sanoi, että minun ei kannata kiihtyä, että voisin mennä levolle. Kyllä en mennyt. Kyllä halusin puhua vielä tästä. Älä osta mitään päivästä, josta tuli myös mainosmappu. Jos olisin kevyempi luontoinen mies, niin nauraisin, koska minä olen elänyt. Älä osta mitään elämän. Siihen liity mitään ideologiaa taikka piipertäminen, vaan se, että se on oikein. Vuonna 1958 minä ostin tunneen. Kovaa juomapullon mäntsäläläiseltä huoltamolta. Maistui ihan hapotetulta yskän lääkkeeltä. Ja minun teki mieli kiukutella loppuloman matka emännälle ja poille. Vaikka oma vikahan se oli. Poika sanoi, että täytyy lopettaa. Lapsille piti tehdä ruokaa. PS. Tilasin piruuttani yhden pizzan. Se on märkää leipää, jossa on kesän löysistämiä tomatteja. Ei pahoin. Mieleensä Tuomas Kyrön kirjoittaminen sanoen pahoitti Antti Litja. Aamupäivän ajan tasa alkaa olla paketissa iltapäivällä. Ensin